Kun mä mietin, miten se on käytännössä mahdollista, siis niin kuin esimerkiksi pilviä tuottaa enemmän tai muokata näin ollen. Ja miten se käytännössä tehdään on, että vaikkapa lentokoneesta sinne sitten kylvetään tämmöisiä hiukkasia, jotka toimii pilvipisaroiden tiivistymisytiminä. Ja nämä sitten toivotaan ainakin, että ne kasvattaisi sinne pilveen riittävän suuria pilvipisaroita, niin että painovoima rupeaisi sitten vetämään niitä alaspäin ja ne sataisi maahan. No maailmassahan on noin 50 maata, missä tätä jollakin tavalla on tehty tai tehdään tällä hetkellä. Että semmoisia isoja toimijoita on esimerkiksi Kiina, että siellä ihan jatkuvasti pyritään sitä sadetta saamaan aikaiseksi. Venäjällä, Yhdysvalloissa, Etelä-Afrikassa on ollut, Australiassa. Me itse ollaan tehty sitten tutkimustyötä Arabiemiraateissa, jossa tätä myös tehdään sitten. Mutta tietysti voidaan myös miettiä sitä, että jos käytetään hopeajodidia, joka on siis tämmöisissä niin kuin kylmissä jääolomuodossa olevissa pilvissä käytetty yhdiste, niin sehän on vähän toksinen, hieman myrkyllinen. Tosin nyt sanotaan, että niissä niin kuin pitoisuuksissa sitä käytetään, niin siitä ei olisi ihmisille haittaa. Mutta tietysti voidaan aina pohdiskella, että onko eettistä käyttää tällaisia myrkyllisiä aineita, kylvää niitä sitten ympäristöön.